Hyvät huomenet, huomenet. Keskiviikko aamu, kello on 7:30. Lähettiin pojan kanssa eilen illalla täältä ennen 10. Pitsä pikuu, pikkusilikka iso, minä haukata liika iso pizza, pala haukka. Kosta juosta koko päivän ja minä painan tappia maahan. Tappi menee mutkalle, Kosta juosta uusi tappi. Olihan vastusten päivä. Muutama tikku ei mennyt sinne ja ei kun tuhanneen soloon muu kuin kivi eessä. Ei se tuo kaivuri, vaikka sievästi painon, niin sehän kerkesi ruveta määntyä. Mutta näihin voi vaihtaa, leikataan poikki ja pannaan joku karaa siihen. Ja nuo sikäli voi käyttää, mutta 15 euroa tappio. Mutta tämä aita saattiin tälle mallille kaikki ne revauksineen ja aamu 8 aloitettiin ja illalla 9:30 se oli valmis pojan kanssa. Ja tuonne saattiin jo pari elementtiä tuonne sivulle. Poika tulee huomenna siivuamaan tänään saattaa tai muita menoja ja autokorttia hommaa, niin tullaan huomenna sitten siivuamaan nämä painet kylästetyt sahalaan tuonne kyyttiä viien ja kaikki muut. Niin tuohon pari elementtiä sitten saattiin ja nää leikkaan nuo tuolla allalla on nuo niin varmastikin leikkaa suoraksi nuo. Tai semmonen viiste tippa viiste tuonne alas. Tuosta on hyvä jatkaa sitten tuollain samanlainen on elementit takaisin ja laitettiin parilla lauvalla tuo kulumauslähtö tuosta liikkeelle, että kunnon tuet sitten, että kun se on tulee kahteen suuntaan. Kun nämähän kaikki otetaan pois tietenkin nämä revaukset sitten, kun on opetoinen valut tehty. Jotta semmonen jää. Nyt sitten kohta tulee naarvalta Janne asentaa tähän sitten, minä siirrän kaivurin. Kaivurin tuonne asennustyömualle. Nuo pitää nuo portit kassi liputa ja rauvat siitä irti, mutta eipä siinä. Näillä eteen mitään näillä tappauksilla. Rauvat kyllä siitä saa rauttaa johonkin. Ja tuossa jos tekis kontteihin nuo sivuovet tuohon, mikä tulee, niin tuossa olisi valmista kiskoida. Semmosta. Joo, tässä on livenä tuo säkkikippi, jotka olette jo nähnytkin, niin uusissa säkkikippeissä sitäkin on vähän kehitetty sitä hommaa, niin niissä on tämä rauta on tämmöisellä verkolla, niin sen on parempi näkyvyys. Ei meillä ole mitään ongelmaa tässä ollut, mutta se lähti niinku siitä, että tämähän tietenkin paljon isompi homma tehdä tämmöinen. Vähän työajassa sitten vaikka taas verkko saattaa olla jopa kalliimpaa materiaalina. Tällä saa sitten vipattua nämä säkit ja kontit ympäriinsä. Tässä kuussa pitäisi nyt sitten suojata nämä kaikki puutkin tässä. Laittaa paksummat ressut tuonne alle ja ohuemmat sitten päälle, niin lähinnä paksumpaa sen takia, että ei sitten repeydy nuo. Näitä on näitä ressuriekaleita täällä ympäriinsä. Terrierien tilasin valoja. 20 000 lumeen niin lisää siihen. Eipä silläkään niillä ole mitään väliä. 40 wattiset per lamppu. Saattaa justi riittääkö tuo latuurissa teho sitten vai riittääkö. Mäpä siivoilen kanssa itsekin vähän tässä ennen kuin Janne tulee. Niin mä siirrän kaivurin tähän lähemmäs sitten. Ja ei nyt tällä viikolla pääse kyllä hakemaan. Nyt oli torstai menossa. Niin lökyn pitää ensi viikolla lähteä hakemaan se puukuori. No niin. Se on semmoinen homma, että päivän ensimmäiset kaupat on tehtynä, kun minä luulin, että tulee asiakas. Asiakas ostoksille, niin möin työn takin tälle miehelle, niin se olikin naarvalta Häikiö Janne. Terve. Joo. Hyvää huomenta vaan kaikki 100 000 puutukkurin seuraajia. Niin, miten monta? Niin on. On sen verran, niitä on. Videojen kahtoja. Vähittäkin. Videojen kahtoja on varmasti paljon enempi. Aha. Mutta
kanavan tilaaja ei vielä hirveästi, mutta yksittäisiä kahtoja on ihan jäätävä määrä. Ja erehtyneet ainakin yhden kerran kanavalle. Mutta Naarvalta on lähetty eilen tuota Joensuun kuppeista liikkeelle ja tuli viesti, että täällä on hampaat pestynä Lohjalla hotellissa. Aamiainen syöty. Niin, aamiainen on syöty, että herrehän poika, että joku oot paikalla ja minähän olin täällä. Ja nyt meillä on täällä Naarvan 2-3 sykeharvesteri tällä niin kuin tuota sahakatkaisulla. Tästähän on olemassa se giljotiini, taikka tähän pystyy vaihtamaan tuon giljotiinin pää. Ja tästä tämä homma lähtee ja on tarkoitus puutukkurissa kovasti ruveta tuota samalla tuota kauppoomaan, jos on vähän tehokkaampaa, kun käytetään oikeasti tämä nykyaikainen kampe, miten se tuota pelovaa. Ja jos ei niin kiireellisiä tekemistä ole, niin nämä on ihan joutuva peli ja meikäläisen hommiinkin versus sitten harvesterin päätä olisi tuohon laittanut. Tota, ruvetaan tästä kattomaan menemään tähän paikalle. Ei ole mikään, käsittänyt on, että ei ole mikään hirveä iso homma, kun letkut paikalle ja lähinnä opiskelu on isompaa. Ei pitäisi olla. Joo. Se vähän riippuu tuosta sinun kaivinkoneesta. Joo. Mutta kyllä mä luulisin, että se joo menee siihen. Selvä. Ihan hyvin. Hyvä kone. Hyvä kone, joo. Pääsee kohta vähän enempi käyttöä sitten pikkuhiljaa. Joo. No niin, nyt laitetaan kansi kiinni, kun omaiset on nähnyt. Näkää 13 milliä. Joo. Nyt kuten kuvasta näkee, niin metsässä on käyty. Napattiin tuolta, kun tuossa tuota aijaa yli tulevia puita, niin niitä on tuota kaettava, kun särkkee tuota aittaa, niin käytiin sieltä nappaa, mutta mahdollisimman vaikea puu tietenkin ensinnä. Tämähän ei ollut tämä asennus mikään hirviä iso jo homma, että 4 letkua paikalle ja sitten Janne kanssa tuossa säädettiin näitä, miksikä tätä nyt sanottiinkaan, tätä pitokäpälät niin tuota auki ja sitten tuota katkaisuusjäätö ja sitten tuo sykke. Ja siinä on karsimateriin puristuspaine, mitä ei niin nyt tarvitse säättää ennen kuin oikein erikoista. Niin, karsimateriin puristuspaine ja sahakatkaisu ja sitten tuo käpälien avaus. Kyllä, niin, eli semmoiset oli siinä. Akku on tuolla tähän Bluetooth-laitteeseen. Siinä on tuota pituusrulla on tuossa ja tuota tämmönen aika kevyt simppeli peli, ei tuo tuossa tämä, kun nyt tuo roto jätettiin tuonne paikalle, niin ei sillä mitään merkitystä ole. Toimii hyvin siellä ja asennus olisi ollut yksinkertaista, mutta tuota, pari liitintä meillä oli vähän väärin vai? Tosiaan täällä on tämä, minä tämän nyt siirrän sitten eri paikkaan tuon Android-tabletin tuosta. Tämmönen homma se on ja katsotaan tätä sitten tuota heinäkuussa, milloin tässä kuussa mä nyt vien nämä laitteet tuonne Dielaveelle, mutta tuota kaivuri käy huollossa siellä konesillalla ja sitten heinäkuun taikka viimeistään elokuussa sitten aloitellaan näiden kanssa, niin pääsette, kunhan pari viikkoa ensin jo harjoitellut, niin tuota omat temppusahan siinä on tuota tottua tuommoiseen. Ensinnä ei kannata mennä sitä metsän suurinta ja mutkaisinta puuta ottaa, että me kokkeltiin jo se, mutta se oli lähinnä tuossa aijan yli näkyvillä tuota oleva puu. Ja sitten osittain johtui vähän, ei ollut vielä nämä säädöt kohdallaan, niin se tuota putosi mulla kourasta yksin tein, mutta se ei johtunut minusta siinä vaiheessa. Että se kannattaa olla niinku ihan huijen kanssa sitten testata ne säädöt kohdalleen, vaikka tuossa Manu tyhjänä testattiin ensin, mutta ei se ole sama asia. Joo. Oliko Jannella vielä tai valistuneita kirjanpitokelevollisia sanoja? Hyvää sää eikä ötököitä. Niin, hyvää sää aikana laitettiin. Täällä muuten ei ole ötököitä yleensäkään Etelä-Suomessa. Eikä niitä ole vielä sillä meillä päin. Joo. Pikkusen kun tulee, niin ötökät on erikseen. Tämmönen ötökkä on tämä ja Naarvakauppahan se tekisi mieli itsellä sitten tehdä, kun tuota ruppetta näkemään, että niin kyllä se homma ruppee luonnistuu siellä sitten. Minusta ihan mukavan tuntuinen ja tässä kaivurissa, kun sitä riittää poweria, niin tuota, tuo sykehän oli, senhän saa ihan mielettömän nopeaksi. Tämä aika
Erpelejähän nämä sillä on niinku raktori, jos tämmösen laittaa, mutta toimii tietenkin raktorissakin, eihän siinä mitään. Mutta kaivurissa näyttää niinku erittäin hyvin. Tai mahdollisuudet olisi ainakin, riippuu sitten käyttäjästä. Tästä tapauksessa puhun itsestäni, että miten se lähtee luonnistumaan. Mutta kyllä ne on kaikki hommat lähtenyt luonnistumaan, eipä sen puolelle. Ennen pitkään. Joo. Otenka näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Ei olla pettyneitä miehiä mitenkään. Ei. Ei, se on eri juttu sitten se. Palataan.